Mä teen nyt teille kivan videon mun ja Lilian vapaa-päivästä. Jos ette tiennyt, niin mä oon mun tupeuran alussa tehnyt paljonkin tämmöistä sisältöä ja niistä kertyy aina tosi kivoja muistoja. Meidän yhteinen lempipaikka on Hoploppi, joten tietysti mentiin ekana sinne. Että pysyy ton muksun perässä, niin pakko ottaa vähän kahvia heti tähän kärkeen. Sitten vähän kiipeiltiin ja käytiin ajelemassa autolla. Meillä on yleensä 3 kierroksen kisa, mutta tällä kertaa oli vain 1 auto käytössä. Mitä se on? Sen jälkeen vähän pompittiin ja ihmeteltiin palloja. Koska kesäkunto 2025, niin meikä otti tietty salaatin, en kyllä tiedä, mistä nämä ranskalaiset oikein tuli. Sitten kurvattiin Plevnaan kattoo Risto räppää ja elokuvaa ja oli tietysti ihan 5/5 pätkä. Illalla touhuttiin vielä vähän Dylanin kanssa ja kun neiti lopulta nukahti, niin meikä kattoo vähän maailman parasta League of Legendsia. Kerrottua kommenteissa, millainen on sun täydellinen vapaa päivä?